Kiitos Arja, ja tässä on, meillä on mahtavat alustukset ollut. Hanne jo aloitti ja osan mun bioista jo veke niin kuin kävikin läpi siinä alustuksessaan. Mun pitääkin katsoa, miten mä saan tämän parhaiten menemään. Ja meillä koko aamupäivän lopun keskustelulla on lopussa vielä sitten 10 minuuttia, niin kuin Suvi sanoit, että se on tarkoitus jättää. Että sitten voitte kysyä myös Petralta ja Vaulalta. Mä olin tosi otettu tämä Vaulan esitys, niin toi mulle jonkun aha-elämyksen, että näin digitaaliset palvelut voivat tulla todellakin uudella tavalla käyttöön. Ja onneksi olkoon STM:lle ja näille kehittäjille. Mut vanhemmuus on niin kuin jokaisen biologisen olennon niin kuin keskeinen ydintehtävä. Jokainen laji toteuttaa sitä omalla tavallaan. Meillä onneksi niin kuin tämä suuremmoinen äitiyden niin kuin keskeinen osa ihmisyyttä elää maailmantaiteessa hyvin voimakkaasti. Erilaiset tekijät siinä, rakkauden ja hoivan tekijät, joissa molemmat saavat paljon emotionaalista ravintoa toinen toisestaan. Meillä on erityistä se, että myös me miehet, isät, olemme mukana, mutta maailmantaiteessa tämä Guidoreenin Joosef ja Jeesusvauva on lähes ainoa isistä ja vauvoista tehty kuva, ja tätä me voimme vähän pohtia myöhemmin, mutta isillä on ihan oma merkityksensä, ja sitten paljon löytyy niin kuin tutkimusta siitä, miten juuri tämä isien merkitys on omanlaistaan ja erityistä erilaista kuin äitien. Joka tapauksessa vanhemmuuden ydintehtävä on siis kasvattaa seuraava sukupolvi jatkamaan lajia. Ja minä tietysti biologisen peruskoulutuksen ja ennen kaikkea just eläinten tutkimuksen suunnasta ylipäänsä opiskeluihin lähtevänä olen halunnut korostaa, että se on biologinen tehtävä. Se on myöskin kehittyneemmillä lajilla niin kuin ihmisellä psykologinen ja sosiaalinen. Se on erittäin voimakas vaikutin meidän kaikkien toiminnalle, riippumatta siitä, olemmeko me biologisesti vanhempia tai sosiaalisesti vanhempia, niin meissä sisässä on se tieto ja tuntuma siitä, että seuraavaa sukupolvea on vaalittava, sitä on kasvatettava, siitä on pidettävä huolta ja sillä on annettava mahdollisuus kehittyä ohitse siitä, joka meidän sukupolvemme on. Sillä tavalla mä ajattelin, että sekä hyvä että huono vanhemmuus ovat yhteisöllisiä. Ne eivät ole kenenkään yksin toteutettavissa, ja tämä tulee olemaan mun alustuksen ehkä tärkein teema, koska tämä rakentaa siihen, miksi vanhemmuuden tuki on niin keskeinen. Meidän ei ole mahdollista toteuttaa vanhemmuutta, eikä sitä kuulukaan toteuttaa yksin. Meillä Suomessa ja monessa muussa länsimaissa on aika korkea eetos siitä, että kuuluu pärjätä omillaan. Ja tämä on yksi meidän sairastumisen tärkeimpiä syitä, kun me ajamme itseämme liian pitkälle, liian korkeille stressilukemille, niin me sairastumme sekä biologisesti että psykologisesti että sosiaalisesti. Mä ajattelin, että myös niin kuin lapselle pahaa tekevät vanhemmuudet ovat yhteisen, eivätkä yksilöllisesti yhden vanhemman ongelmia. Ja oleellista vanhemmuuden tuen kannalta on se, että vanhemman jättäminen ilman tukea on niin kuin taustalla sille, että meidän yhteiskunnassa lisääntyy lapsia pahoin kohteleva, kaltoin kohteleva, jos käytetään tätä klassista kullervosta perua olevaa suomalaista termiä. Ja tällä tavalla myöskin lapsen hyvinvoinnin ydin, niin kuin Hanne Kalmari jo aluksi sanoi, on siinä, että vanhemmuus saa riittävää tukea. Vanhemmuus ymmärrettynä laajasti yhteisöllisenä, ei vain biologisena ydinvanhemmuutena. Vanhemmuuden tuki lisää ei vain lasten hyvinvointia, myös vanhemman hyvinvointia ja parantaa parisuhdetta. Ja tämä on ehkä sellainen eropalveluiden ennaltaehkäisyn kannalta tärkeä näkökulma. Meillä on ehkä hyvä katsoa vähän niin kuin toisesta suunnasta, koska meillä on sellainen paradoksi ihmiskunnassa, että me tiedetään, että historian tutkimuksesta, kulttuuritutkimuksesta, että monet vanhemmat pahoinpitelevät ja hylkäävät, jättävät kuolemaan tai jopa surmaavat omia lapsiaan kaikissa tunnetuissa kulttuureissa.
Me myös tiedetään se vähän niin kuin hankala totuus, että nimenomaan pienten lasten kohdalla tämä on usein äitien toteuttama. Se ei suinkaan ole niin kuin se klassinen ajatus, että miehet ovat väkivaltaisia ja siksi tämä väkivaltaisuus purkautuu pieniin lapsiin. Mutta tässä on joku erityinen juttu, joka ei liity vain ihmisen niin kuin väkivaltaisuuden potentiaaliin. Et mikä voisi heittää tätä ristiriitaa? Me voitaisiin ajatella, että no näinhän varmasti tapahtuu kaikkialla, mutta se ei pidä paikkaansa, koska biologiset niin kuin tutkimukset eri eläinten käyttäytymisestä itse asiassa nostaa sen paradoksin. Ihminen toimii näin, mutta esimerkiksi meidän lähimmät sukulaiset, suuret ihmisapinat eivät toimi, vaan pentuihin sitoudutaan ilman ehtoja, pentuja hoidetaan ja niistä pidetään huolta riippumatta siitä, miten sairaita, miten vammautuneita tai miten huonosti ne käyttäytyvät. Ja tämä suojelu ilman ehtoja jollain tavalla, niin kuin voisi ajatella, että niinhän sen kuuluisi mennä, mutta ihmislajissa niin ei tapahdu. Ja tähän luultavasti löytyy hyvin looginen selitys siinä, että ihmislapsi on aivan erilainen olento kuin minkään muun lajin lapsi siinä, että hänellä on monen vuoden, jopa parin kymmenen vuoden avuttomuuden vaihe, jona aikana hän tarvitsee vanhemmuutta, joka niin kuin erottaa meidät kokonaan muista lähisukulaisistammekin. Eli meillä on valtavan pitkä täydellisen riippuvuuden ja pitkän kehityksen aika, jolloin on ymmärrettävissäkin, että kukaan vanhempi ei voisi pärjätä yksin. Suurimmassa osassa eläinlajia vanhempi, se emo, joka saa ja synnyttää pennun, niin pärjää hyvin sen lyhyen aikaa, jonka pentu on avuton. Mutta meillä oletustuesta on osa vanhemmuuden sisäistä, psykobiologista ja sosiaalista tietoa. Me tiedämme lähtökohtaisesti, että meidän kuuluu saada apua. Jos me emme sitä saa, niin tosiasiassa silloin ei ainoastaan vanhemmuus ole vaarassa, vaan lapsi on vaarassa. Tätä voidaan näkistyä toisesta suunnasta, koska se, että vanhemmat tarvitsevat tukea, itse asiassa on osa koko ihmisyyden niin kuin, tavallaan kulttuurista glooria. Me olemme kehittyneet siitä, kun me erotuimme evolutiivisesti meidän lähimmistä sukulaisista aivan uskomattomalla tavalla monimuotoisuudessa, niin kuin luovuudessa, lahjakkuudessa. Ja luultavasti tämä perustuu juuri siihen, että lapsuus on pitkä ja että lapsen elämässä on monia aikuisia, jotka toteuttavat yhdessä lapsen vanhemmuutta. Eli yhteisöllinen vanhemmuus on ihmiselle niin kuin sillä tavalla lajityypillinen, että se on juuri meidän olemuksemme ja kun ytimessä se tekee meistä ihmisiä, se on pohjana meidän sosiaaliselle älykkyydelle, meidän emotionaaliselle älykkyydelle, jopa meidän kielelle monen kieliteoreetikon mukaan. Kaikki tunnetut kulttuurit ovat sellaisia, jossa muut naiset ja isommat lapset hoitavat lapsia merkittävän osan aikaa. Eli ei suinkaan se ajatus, että äiti on se, joka pitää huolta lapsesta ja muut sitten vähän auttavat, ei edes ole totta, vaan suurimmassa osassa kulttuureita muut hoitavat lasta merkittävän osan aikaa ihan itse asiassa lapsen syntymästä alkaen. Ja sitten niin kuin mainitsin, se erityinen piirre ihmisessä, joka jälleen erottaa meidät meidän lähimmistä eläinsukulaisista, on se, että miehet pystyvät hoivaamaan ja huolehtimaan pienimmistäkin lapsista. Sitä ei tule ajatella, miten erityistä se on, koska katsomme uros apinoita, ne ovat hyvin aggressiivisia ja oikeasti ovat vaaraksi pienille pennuille. Ihmisen isät eivät tyypillisesti ole, vaan vastasyntyneen kanssa yhdessä oleminen muuttaa meitä myös biologisesti, ei ainoastaan psykologisesti ja sosiaalisesti. Ja tämä kosketus vauvoihin tekee miehestä kyvykkäämmän huomaamaan toisten ihmisten tarpeita ja olemaan hyvän tahtoisessa sosiaalisessa yhteydessä toisiin. Siinä mielessä yhteiskunnalliset ratkaisut ovat äärimmäisen tärkeitä. Miten ne mahdollistavat tätä isien olemista mukana pienten lasten elämässä, koska mun väite on se, että se nimenomaan vähentäisi niitä niin kuin äsken mainittuja, niin kuin mistä Maikki puhui, että Uudellamaalla on hyvin paljon eroja. Me tiedetään, että erot korostuvat pienten lasten perheissä ja se, että jos oikeasti saa olla mukana toteuttamassa omaa isyyttään ja saa olla tukemassa äidin äitiyttä, niin tämä muuttaa myös parisuhdetta parempaan suuntaan, eikä ainoastaan ole lapselle hyväksi.
Eli vanhemmuuden tuen keskeinen tehtävä on ulottua ei ainoastaan äitiin, vaan myöskin isään ja isien merkityksen. Eli siinä hankkeissa, jossa ajatellaan vanhemmuutta, täytyy miettiä, mikä on se isän erityinen merkitys ja mikä on se tapa, jolla voidaan sitä tukea, koska meidän perinteiset tavat eivät aina tavoita isiä. Tästä on valitettavan paljon kokemustietoa, miten sellainen palvelujärjestelmä, joka toki perustuu suureksi osaksi paneutuvien naisten panokseen, niin voi olla huomaamatta niitä erityispiirteitä, joilla saadaan isät mukaan. Ja mä luulen, että tässä kulttuurimuutos on spiraalimainen, että mitä enemmän isiä saadaan mukaan, sitä enemmän osataan ottaa isiä mukaan ja sitä paremmin saadaan tukea ulotettua koko perheelle, eikä ainoastaan äideille. Mä uskoisin, että isät ovat edelleen hyvin vajaasti käytetty voimavara. Samoin vajaasti käytetty voimavara on, kun ymmärtäisimme sen, että miten varhaiskasvatuksessa ja koulussa toteutetaan suurelta osan sitä yhteisöllistä vanhemmuutta, joka ihmisen kulttuuriin kuuluu. Varhaiskasvattajat ja koulun aikuiset pitävät huolta lapsista, kehittyvistä lapsista suuren osan päivää. Ja tähän huolenpitoon muuten tarvittaisiin vanhempia. Tosiasiassa heidän perustehtävänsä toteuttaessaan he ovat osa yhteisöllistä vanhemmuutta. Ja sillä tavalla myös he ovat osa sitä sisäistä ymmärrystä, että mä tarvitsen tukea pystyäkseni vastaamaan näiden erilaisten lasten erityisiin tarpeisiin. Ja tuen ulottaminen niihin aikuisiin ja niille aikuisille, jotka varhaiskasvatuksessa ja koulussa tekevät perustyötään ja siten auttavat lapsia kasvamaan ja kehittymään, on yhtä lailla tärkeää. Mä iloitsen samalla tavalla kuin Hanne alussa siitä, että tämä kehittämisohjelma on todella ensimmäinen, jossa opetus- ja kulttuuriministeriö ja sosiaali- ja terveysministeriö joku yhdessä toteuttavat sitä, miten lasten ja perheiden arkeen saadaan lisää hyvinvointia. Erityinen vanhemmuus on sitä, että tuetaan myöskin toisia lapsia pitämään huolta. Tämä on ehkä meidän pohjoismaisissa kulttuureissa aika huonosti käytetty voimavara, miten isommat lapset saavat merkitystä ja arvoa siinä, että he itse osallistuvat pienempien lasten hoitoon. Miksi se, että vanhemmat tarvitsevat tukea ja voivat joskus olla sitä saamatta, johtaa siihen, että lapsia kohdellaan huonosti? Miksi näin tapahtuu? Se johtuu siitä, että vanhemmuus on stressaavaa. Vanhemmuus on tyypillisesti ja toivottavasti suureksi osaksi palkitsevaa ja ilahduttavaa, mutta se on aina myös stressaavaa. Lapsen ja vanhemman välillä on aina tarvekonflikti. Vanhemman toiveet ja tarpeet aina eroavat lapsen toiveista ja tarpeista. Tämä on biologinen tosiasia, ja tämä konflikti johtaa siihen, että emot aina heittävät ne pennut pois kohtuullisen nopeasti sieltä pesästä, voidakseen tehdä sitä, mitä muuta elämässä sille aikuiselle on. Mutta ihmisessä tämä pitkä lapsuus merkitsee, että tämä vanhempi lapsi konflikti jatkuu vuosia, ja se johtaa stressiin. Mutta stressi lapsisuhteessa on hyvin korostuneesti sitä, että mikään ei aiheuta ihmisessä niin suurta pelkoa kuin se, että oma lapsi vahingoittuisi tai vaurioituisi. Et voidaan ajatella, että lapsen menetys on meidän ydinkauhumme. Ja tällä tavalla toinen, mitä siihen liittyy, että vanhempi tietää tarvitsevansa apua eikä voivansa tulla toimeen omassa varassaan ilman tukea, merkitsee, että myös puolison menetyksen pelko on suuri. Oman hallinnan menetyksen pelko sisältyy vanhemmuuteen, koska jokaisella vanhemmalla on tietoa siitä, että toistuvasti on ollut lähellä sitä, että on joutunut miettimään, että mitä jos tämä itku ei lopu, mitä jos tämä lapsi vaan jatkaa olemista tottelematon, mitä jos tämä nuori ikään kuin ei vaan tulekaan, ei mitenkään asetu niihin kodin sääntöihin, mitä kun mä hermostun. Ja tämä kyky säädellä, miten tulla toimeen oman stressin kanssa, on toki hirveän yksilöllinen. Se on kehittynyt temperamentin ja vuorovaikutuskokemusten dialogissa jokaisella aikuisella, ja se kehittyy jokaisella lapsella ja nuorella niiden vuorovaikutuskokemusten ja oman temperamentin dialogissa, joka hänellä on. Kyky käyttää toisia säätelyn tukena vaihtelee myöskin sen kokemuksen perusteella, miten on saanut apua omiin stressivasteisiinsa silloin, kun on ollut kehittymässä. On hyvä muistaa, että se, että vanhemmuus tuo stressiä, ei ole paha asia, koska me tiedetään stressitutkimuksista, että lievä stressi parantaa toimintaa.
se lisää rohkeutta ja innovatiivisuutta ja se lisää jopa semmoista valmiutta pitää toisista huolta osittain sen takia, että meidän erityisen sosiaalinen ihmislaji tietää, että jos toisesta pitää huolta, niin silloin se toinen pitää myöskin minusta enemmän huolta. Mutta ylivoimaisessa stressissä itse asiassa tapahtuu aivoissa muutos toisenlaiseen tilaan, jossa niin aivojen niin kuin kyky pitää omat niin kuin havainnot ja toiminnanohjaukset ja motiivit niin kuin linjassa lakkaa. Ja silloin me turvaudutaan paljon alkukantaisempiin reaktioihin, taistele, pakene, jähmety reaktioihin ja kyky olla hyvän tahtoisessa yhteydessä toiseen vähenee. Tämä samanaikaisesti voi ajatella, että on ristiriitaista, mutta kun biologia toimii niin, että kun jotkut systeemit irtikytkeytyy ja toiset tulee päälle, niin niiden korkeampien toimintojen tehtäviä ei enää tavoite ja sen takia kyky ottaa vastaan tukea aina vähenee ja tämä johtaa siihen spiraaliin, jossa noidankehään, jossa perheiden riidat pahenee ja voidaan päätyä loppujen lopuksi eroon. Kun oma toiminta jäykistyy, ettei enää löydä toimintavaihtoehtoja, niin silloin me vanhemmuus alkaa olla kriisissä. Me tiedetään tutkimuksesta myöskin, että vaikka on äärimmäisessä stressissä, niin jos ihminen kokee saavansa sosiaalista tukea, niin silloin hänen toimintamahdollisuuksensa palaa. Ja sillä tavalla tämä tutkimustieto merkitsee, että meillä on niin kuin vankka lähtökohta sille, että jos me otetaan vähentää lasten huonoa kohtelua, lisätä hyvää kohtelua, niin meidän täytyy löytää keinoja antaa vanhemmille sitä tukea, jonka he kokevat tueksi. Ei sitä, mitä me ajatellaan, on niin kuin, mitä saisi tarvita. Yhteisöllinen vanhemmuus on voimavara, ja mä ajattelin, että kun mä viittasin äsken kiintymysjärjestelmään, että vanhemmat tarvitsevat omassa kokemuksessaan sitä, että toiset pitää minusta huolta, kun mun stressini nousee, niin lapsi tarvitsee sitä koko ajan. Hän tarvitsee sitä, että on aina joku aikuinen, johon tietää, kehen voi kurottautua, on hän sitten kotona tai leikkikentällä tai varhaiskasvatuksessa tai koulussa. Kuka auttaa mua silloin, kun mun stressi nousee hallitsemattomaksi? Ja aikaisemmin on niin kuin ajateltu, että se on joku se yksi perinteisesti äiti tai mielikuva äidistä. Mun nyt tiedetään, että lapsella on kyky kiintyä todella moniin ja käyttää niitä tilannekohtaisesti siinä, kun tarvitsee. Ja kiintymysjärjestelmän moninaisuus, että lapsi tarvitsee ja hyötyy monista aikuisista, jotka tukevat häntä, on niin kuin se, minkä takia meidän yhteisöllinen vanhemmuus on voinut johtaa siihen, että lapset kehittyvät rikkaammin, koska on useampia aikuisia, joiden vuorovaikutussuhteessa he kehittyvät. Vastaavasti tämä merkitsee siis sitä, että jos vanhempi kokee, että hän ei saa tarvitsemaansa tukea, niin silloin hänen toimintamahdollisuudet rajaa ja se voi lisätä epätoivoa ja se voi lisätä sitä, että kääntyy ei ainoastaan lasta vastaan, joka on se, joka sillä hetkellä aiheuttaa stressiä omalla käyttäytymisellään, tottelemattomuudellaan, itkuisuudellaan, tarvitsevuudellaan, vaan se voi kääntyä myöskin omaa puolisoa vastaan, joka sillä hetkellä tuntuu, että ei anna sitä tukea, mitä mä tarvitsen, ei tee omaa osansa. Ja tällä tavalla me ajattelemme, että tämä yksin selviämisen eetos, joka on kovin voimakas meidän pohjoisissa luterilaisissa maissa, niin se on uhka lapsen hyvinvoinnille. Ja se merkitsee sitä, että kokemus, että ei saa tukea, ettei toinen kanna osaansa, on uhka myös parisuhteen hyvinvoinnille. On paljon tutkimuksia siitä, mistä vanhemmuuden tuen muodoista, minkälaisista tavoista tarjota sitä on hyötyä ja tukea. Suuri osa niistä on tehty riskiryhmissä. Jonkun verran on myöskin koko yhteisön suunnattua tukea esimerkiksi 3P-ohjelmasta. Ja näissä kaikissa näyttää olevan ne tietyt perusperiaatteet. Selkeä teoriapohja. Tiedetään, mihin se perustuu. Tiedetään, että meillä pitää olla systeeminen perhenäkemys, ymmärtää, että perhettä tuetaan ja että perheen sisälle tuotu apu niin kuin eskaloituu siten, että se auttaa kaikkia. Pitää olla ymmärrys lapsen kehityksestä vuorovaikutussuhteissa siitä, kuinka täysin keskeinen on läpi lapsuuden ja nuoruuden se, että on ihminen, jonka kautta lapsi voi saada apua omaan
arkensa toteuttamiseen. Teoriapohjaa resilienssistä, eli siitä, että mitkä lisäävät ihmisen toimintakykyä ja pärjäävyyttä silloin, kun sitä kuormitetaan, on teoria muutoksesta, millä tavalla me voimme tukea muutosta, joka toiminnallinen teoria muutoksesta usein pitää sisällään muun muassa sen, että se on edellyttää toimintaa, toiminta aiheuttaa muutosta, koska aivot kasvavat toiminnan kautta, ne eivät kehity yhtä vahvasti ajatuksen kautta. Ja tässä mielessä, kun mä esimerkiksi tätä valmistellessani pohdin, että otanko mä näitä digitaalisia palveluita, niin tähän esitykseen päätin, että en, koska mä tiesin, että täällä puhutaan niistä muuten. Koska digitaalisten palveluiden, miten se aiheuttaa toimintaa, niin siitä on vastuussa vanhempi yksin. Ja jos hän jää vaille toisten tukea, niin silloin suuri osa sellaisesta tiedosta, jota hän saa, ei auta. Täytyy saada tehdä asioita, ei vain puhua ja pohtia ja ymmärtää lisää. Muutos perustuu siihen, että nähdään ja vahvistetaan voimavaroja, että etsitään ratkaisuja ja tämä johtaa siis uuteen toimintaan. Vanhemmuuden strategioiden muutoksen täytyy lähteä siitä, että ne on hyvin käytännöllisiä ja niiden vanhemmuuden tukemisen työtapojen, joiden tiedetään auttavan, niin niiden kuuluu korostaa myönteistä asennetta, tuomitsematonta asennetta vanhemmia kohtaan. Vanhemmuuden vahvuuksien näkeminen ja nostaminen esiin lisää niiden toimintaa. Vanhemmuuden kielteisistä puolista puhuminen on niillä on taipumus myöskin lisätä näitä kielteisiä piirteitä. Eli vahvuuksiin suuntaaminen on keino tukea vahvuuksien kasvua. Ehkä kolmas oleellinen puoli siinä, minkälaiset muutoksen teoriat tukevat näitä vaikuttavia työtapoja, on se, että päämäärät asetetaan yhdessä. Eli vanhempien omia päämääriä kunnioitetaan, ne sanoitetaan tavalla, jossa voidaan tuoda siihen rinnalle niitä tapoja, joita tiedetään tutkimuksen perusteella voivan vaikuttaa hyvää lapsen elämään, mutta ne pitää sitoa vanhemman omaan päämäärään. Miksi täytyy satsata? No, Petra kuvasi sitä, että nyt eduskuntakin on jo suuntautumassa tai harkitsemassa antaa erityistä tukea vanhemmuuden voimavarojen vahvistamiselle. Ja tämä tarkoittaa sitä, että se ymmärrys, yhteiskunnallinen ymmärrys tästä on lisääntynyt. Mutta näyttää, että meillä on ollut erilaisia arvioita siitä, kuinka usein lapsia kaltoin kohdellaan, eli kohdellaan huonosti. Ja näyttää siltä, että kun tehdään haastattelututkimuksia, joissa kysytään tiettyjä ja tarkkoja toimintakysymyksiä vanhemmista, kuinka usein toimii tällä tavalla, niin voi tulla moni kymmenkertainen määrä siihen, mitä esimerkiksi tiedetään lastensuojeluilmoitusten perusteella siitä, että lasten kaltoinkohtelua epäillään. Samoin tiedetään haastattelukysymysten kohdalla, että monet vanhemmat kokevat epävarmuutta. Tämä tarkoittaa sitä, että he tietävät, että he tarvitsisivat apua ja tukea. Jopa kolmannes vanhemmista toisissa kyselytutkimuksissa ilmaisee suoraan, että mä olen epävarma omassa vanhemmuudessani. Kun aikaisemmin ajateltiin, että vanhemmuuden tuki syntyi kulttuureissa siitä, että edelliset sukupolvet auttoivat seuraavaa, niin tämä muutos meidän kulttuurissa on, että me ei enää ole sitä luonnollista ja tavanomaista tapaa, jossa edelliset sukupolvet automaattisesti ovat auttamassa seuraavaa, eikä edes sitä, että suurin osa lapsista olisi saanut harjoitella lasten hoitamista, kun itse on ollut kasvuikäinen, niin se on ymmärrettävä, että vanhemmat kokevat epävarmuutta. Ja tähän meidän tapamme vastata meidän hyvinvointiyhteiskunnassa, että yhteiskunta kantaa sen vastuun, joka aikaisemmin on ollut pienissä yhteisöissä luonnollisella lähiympäristöllä. Eli vanhemmuuden tuki on normalisoitava. Ja se on niin kuin tuotava pois sieltä, jossa ajatellaan, että vain jotkut tarvitsevat tukea. Ja tuotava se keskustelu, mikä meidän yhteiskunnassa käydään, ja sen takia mä olen tästä eduskunta-aloitteesta niin iloinen siihen, että et me ei tarvita mitään diagnoosia, mitään havaintoa oireista, mitään arviota jostain erityisestä tarpeesta.
vaan meidän täytyy siinä normatiivisessa tavassa, jolla lähestytään vanhemmuutta, tuoda esiin se, että siinä kuuluu hakea ja saada tukea, sitä kuuluu antaa, sitä kuuluu levittää. Tässä julkiset tiedottamiskampanjat ovat tärkeitä, niin kuin missä tahansa niin sanotussa kansanterveydellisessä kampanjassa, jossa on lähestytty jotakin kansanterveyden kannalta tai tärkeää tehtävää. Tiedetään, että laaja ja niin kuin positiivinen julkisuus auttaa, niin tässä samalla tavalla vain laaja ja positiivinen julkisuus sille, mitä vanhemmuus, mitä yhteisöllinen vanhemmuus on ja mitä se merkitsee, voi auttaa. Ja silloin, kun se on niin kuin tavallaan tämmöinen normatiivinen juttu, niin voidaan helposti nähdä, miten erilaiset tekijät siihen liittyvät. Meillä tietysti äitiys- ja lastenneuvola loogisesti, mutta varhaiskasvatus, koulujärjestöt, uskonnolliset yhteydet, myöskin poliisin toimintaan on tuotava sama näkökulma siitä, että miten vanhemmuuden tuki niissä tilanteissa, joissa on kotihälytystilanne tai muulla tavalla kohdataan vanhempia, jotka ovat kriisissä, niin vaikuttaa. Mitä tutkimusten mukaan vanhemmat itse kertovat siitä, mikä tuntuu tuelta? Keskeistä siinä on ei vain se, että saa tietoa, vaikka se on hyvin tärkeä ja siitä on tässä jo kuultu, vaan se, että kokee tulleensa kohdatuksi. Että kokee tulleensa kuulluksi ja ymmärretyksi siinä, mitkä ovat ne omat erityiset kysymykset ja omat erityiset vaikeudet, epävarmuuden tunteet sillä hetkellä. Ja meidän neuvola-asetuksen, uuden neuvola-asetuksen myötä synnytetyt laajat terveystarkastukset on erinomainen tila, jossa voidaan leimaamattomasti kuulla vanhempia, ei enää vain sitä klassisesti äitiä, joskus isää, joka on tullut yksin, vaan nimenomaan kuulla molempia ja koko perhettä ja kuulla sitä, miltä varhaiskasvatuksessa tai kouluterveydenhuollossa, miltä koulutoimen sisällä lapsen pärjääminen kuulostaa. Samalla tavalla kohdatuksi tulemista mun käsittääkseni tukee erityisen vahvasti tuetut vertaisryhmät, josta nimenomaan meillä on kiittäminen monia järjestöjä ja seurakuntia, jossa tätä osaamista on. Ja siinä mielessä LAPE-ohjelman keskittyminen siihen, että ei voi ajatella, että tämä asia toteutetaan julkisen palveluiden kautta, vaan me tarvitsemme järjestöjä ja seurakuntia, on niin tärkeää. Toinen, mitä sanotaan, on käytännön apu. Että kaivataan sitä, että joku oikeasti tulee jakamaan arkea ja sitä, mikä arjessa on mulle vaikeaa. Hanne viittasi jo lapsiperheiden kotiapuun, joka on keskeinen tekijä ollut meidän hyvinvointiyhteiskunnassa 90-luvun lamaan asti, jona aikana se jyrkästi väheni. Ja kuten varmaan kaikki tietää tilastoista, niin samanaikaisesti lähti lisääntymään lastensuojelun asiakkuudet. Se kotiavun merkitys on minusta itsestäänselvä, koska meidän kuuluu kantaa yhteisöllistä vanhemmuutta. Ja yhteisöllinen vanhemmuus ei ole vain sitä, että yritetään ymmärtää tämän vanhemman tilannetta, vaan sitä, että tullaan siihen käytännössä avuksi. Ja perhetyö, joka on lisääntynyt merkitsevästi viimeisten vuosien aikana, on erinomainen tila, jossa voidaan toteuttaa sitä. Ja sen takia mä olen ollut joskus huolissani, kun olen ymmärtänyt, että perhetyössä koitetaan hurjan paljon korostaa sitä, että autetaan vanhempia ymmärtämään omaa vanhemmuuttaan. Se on minusta seuraavan asteen tehtävä sen jälkeen, kun on tuotu tarpeellinen käytännön apu perheille. Vastaavasti varhaiskasvatuksessa koulussa kasvatuskumppanuus ymmärrettynä sillä tavalla, että me olemme kumppaneita tämän lapsen kasvun tukemisessa ja me voimme tehdä hyvää koulussa ja varhaiskasvatuksessa. Me voimme kertoa siitä vanhemmille, miten me olemme löytäneet keinoja auttaa lasta. Ja tämä tietenkin ihan vain se, että toteutetaan sitä useamman tunnin ajan lapsen arjen kantamista on osa vanhemmuuden kuorman jakamista, mutta ajattelen, että kasvatuskumppanuudessa niiden välineiden, niiden strategioiden, niiden toimintojen jakaminen, jotka tukevat juuri tätä lasta, on keskeistä. Tuen puuttumisen kokemus on taas ihmisille usein se, että mä jäin yksin, mä en saanut apua silloin, kun mä sitä tarvitsin. Ennen kaikkea, jos mä pyydän apua ja en saa sitä, mikä on ollut aikaisemmin sellainen tutkimuksessa siitä, mitä esimerkiksi neuvolossa on voitu kokea, että on pyydetty, mutta ei ole voitu saada sitä, koska neuvoloita vietiin 90-luvun lamassa. Mahdollisuus antaa käytännön apua kotiin on yksi sellainen kohta, missä mä ajattelen, että meidän nuorten pahoinvoinnin eriarvoistumisen spiraali lähti pahenemaan.
Toinen on se, ehkä tämä liittyy siihen, että meillä on kulttuurinen oletus siitä, että pitäisi pystyä. Pitäisi pystyä yksin, että on sitä ennenkin pystytty, että, oli, että ennen oli 8 lasta, eikä ollut jääkaappeja eikä mikroaaltouuneja. Että kyllähän sitä pitäisi. Ja tämä ajatus, että kyllähän sitä pitäisi, on myrkkyä kaikille, koska tämä toimintamahdollisuuksien supistuminen on niin traumaattista. Perustuki täytyy antaa sillä tasolla, missä on vertaisuutta, niin kuin perhekeskuksen näissä kohtaamispaikoissa tai muissa perhekeskuksen toiminnoissa, lasten äitiysneuvolassa. Joskus tarvitaan kuitenkin erityistä tukea silloin, kun vanhempuun kohdistuu erityistä kuormitusta. Ja näitä erityisen tuen tilanteita esimerkiksi on parisuuden kriisit, parisuuden väkivallat. Ja mä ajattelin, että tämä on niin kuin parisuhdevaikeuksien niin kuin vähentäminen ja parisuhden hyvinvoinnin lisääminen on yksi perhekeskusten keskeisiä toimintaperusteita. Vanhempainryhmät voivat ehkäistä parisuuden vaikeuksia. Tiedämme Ruotsin Lekshandin kokemuksista, jossa lähdettiin perhekeskuksessa toteuttamaan pitkää vanhemmuuden niin kuin ryhmämuotoista tukemista. Niin siellä kerrottiin, että se ensimmäinen havaittava vaikutus oli, että parisuuden kriisit ja erot lähtivät vähenemään. Mutta sitten tietenkin on myös väkivaltatilanteita, ja siellä on tärkeää tuoda erityistä tukea. Yksinjäämisen kokemus on kriisi vanhemmuudelle, koska menettää sitä käytännön tukea, jota tarvitsisi, ja siinä mielessä lapsilähtöinen sovittelu oikeusprosessissa on tärkeää, mutta ennen kaikkea nämä ehkäisevät eropalvelutuet, niin kuin se, josta Paula äsken puhui. Sairaus, mielenterveys, päihdeongelmat, taloudelliset vaikeudet, työttömyyttä, tiedetään, että nämä ovat tilanteita, joissa vanhemmuus kuormittuu erityisesti. Ja Petra jo mainitsi lapset puheeksi työtavan, joka on osa toimiva lapsi- ja perhetyön muotoja, niitä on muitakin. Ja niitä voidaan toteuttaa yhteisöllisesti, kuten muun muassa Raahen kokemuksessa on havaittu. Erityisesti vanhemmuuden tukea tarvitaan silloin, kun lapsella on vaikeuksia käyttäytyä. Silloin, kun vanhemman kokemus on siitä, että mä en tule toimeen tämän lapsen niin kuin aggressiivisuuden tai uhmakkuuden tai mun kanssa. Ja ihmeellisten vuosien lisäksi nyt on erinomaista jo tutkimukseen pohjaavaa näyttöä voimaperhemallista, joka toteutuu siinä neuvoloiden rinnalla puolittain digitaalisena, puolittain niin kuin kohtaamiseen perustuvana sillä kertaa puhelimessa. Lastensuojeluasiakkuudessa on erityinen vanhemmuuden tuki, ja silloin on äärimmäisen tärkeää tuoda läheisneuvonpito, perinne lastensuojelun lähtökohtaiseksi tavaksi toimia, ottaa mukaan lapsen niin kuin vanhempien lähiyhteisö tai se, jossa vanhemmat kokevat saavansa apua pohtimaan sitä, että minkälainen apu on se, mitä vanhemmat tarvitsevat voidakseen toteuttaa omaa vanhemmuuttaan tavalla, joka tekee lapselle hyvää. Lastensuojelussa on myöskin kehittynyt nyt intensiivisiä perhetyön muotoja, perhekuntoutusta niin sillä nimellä, ja siihen on tärkeää saada ne samat todeksi ja tehokkaaksi osoitetut teoriapohja vahvaksi, positiivinen voimavarakeskeinen asenne ja toiminnallisuus. Kiusaaminen tai se, miten yksi kiusaajatutkija sanoi, että olisi parempi aika käyttää termiä epäkunnioittava käytös, käsite, on sellainen, jossa koulussa on malleja, tietysti kaikki tuntee kivakoulun, mä luulen, että vähemmän tunnetaan yhteispeliä, joka on sellainen tapa, joka mun mielestäni vielä paremmin tukee vanhemmuutta, koska yhteispelissä niin kun rakennetaan sellaista niin kun lasten ryhmähenkeä, joka ei ainoastaan tuo lapsia yhteen luokkatilanteeseen jokaisen kouluviikon alussa, vaan ikään kuin siirtää heidät tai muistuttaa heitä heidän siitä perhetilanteestaan, kun kouluviikko päättyy. Ja pidän tätä niin kuin asennemuutosta siinä, miten lapsia ja perheitä ajatellaan yhteisöllisesti tärkeänä. Sitten on ihan oma asiansa, kun perheessä on väkivalta. Mä viittasin jo perheväkivaltaan, mutta sitten on lapsen kaltoinkohtelu. Ja siinä tutkinnassa ja hoidossa on keskeistä tuoda aivan erityistä tukea vanhemmuudelle.
Lasten asiantalo tai vanhuusmalli on sellainen, joka Suomessa on pilotoitu lastamallin kautta ajatuksena sitoa yhteen viranomaistoimijat ja ne kolmannen sektorin toimijat, jotka voivat tuoda käytännön apua tilanteeseen niissä, missä perhe kohtaa monia prosesseja samanaikaisesti, kun aletaan epäillä, että lasta on kaltoin kohdeltu, erityisesti pahoinpidelty kotona. Ja tähän malliin sisältyy myöskin se, että miten voidaan yhteisöissä koulutuksen kautta oppia kohtaamaan lasta ja perhettä ja tuomaan perheen arkeen sitä arjessa tarvittavaa tukea silloinkin, kun vaikka samanaikaisesti tutkitaan, onko perheen sisällä väkivaltaa. Koska se, että osoittautuisikin, että vanhemmuuden tuki on pettänyt ja vanhempi on pahoinpidellyt lasta, niin silloinkin suurin osa lapsista tulee elämään ja heidän kuuluu elää kodissaan. Ja silloin tarvitaan alusta asti sitä, miten vahvistetaan vanhemmuutta näissä erityisissä tilanteissa. Väkivaltateemasta tulemme kuulemaan lounaan jälkeen useampaa esitystä. Ja silloin, kun on kaikkein vaativin kaltoinkohteluun liittyvä seksuaalisen hyväksikäyttöön pahoinpitelyyn liittyvä tutkinta, niin lasten ja nuorten oikeuspsykiatrian yksiköissä ollaan kehitetty erilaisia tapoja varmistaa sitä, että lapset tulee pärjäämään ja että vanhemmat saavat siihen liittyvän tuen erilaisten terapioiden myötä. Toivon, että jatkossa Suomeen tullaan tuomaan myöskin näihin tilanteisiin Ruotsissa jo pitkään käytettyä yhdistettyä vanhempi-lapsihoidon muotoa. Meillä on nyt aikaa kysymyksiä tähän keskustelulle, ja mä ymmärsin, että kaikki aamun alustajat voivat tulla, mutta ehkä jos te haluatte jotain ihan tähän mun alustukseen piirata, niin mä voin ottaa ensin pari kysymystä. Kiitoksia, Jukka. Mä ajattelin, että myös muille voidaan osoittaa, mutta mä ajattelin, että jos te haluatte Jukalta nyt ensin alkuun kysyä, niin me juoksutetaan vähän mikkejä tässä sitten. Niin kun mä ajattelin, että oli erittäin puhutteleva koko tämä, niin kuin tavallaan koko vanhemmuuden, niin kuin vanhemmuuteen ja vanhemmuuden tukeen tämä kokonaisuus, joka liittyy siihen. Ja tämä mitä mä sanoisin, koskettaa hyvin vahvasti kaikkia näitä kehittämiskokonaisuuksia. Eli ei vaan jotain osaa siitä, vaan kaikkia meitä. Näin toivon, koska tämä on yhteinen projekti kasvattaa seuraava ja seuraava ja seuraava sukupolvi. Hyvää iltapäivää kaikille. Mä olen Elina Rajaniemi Maria-akatemiasta, jossa tehdään siis ehkäisevää väkivaltatyötä naisten kanssa, jotka käyttää tai pelkää käyttävänsä väkivaltaa. Että toivottavasti Demeter-työ on teille kaikille nimenä ainakin tuttu, ja tiedätte, että näille äideille varsinkin on apua saatavilla heidän omaan väkivaltaansa. Ja oikeastaan semmoinen niin kuin kysymys, mikä mulla on, niin siihen, että miten me voitaisiin, tai jotenkin miten se asia voitaisiin ratkaista, että kun on näitä väkivaltatilanteita perheessä, että miten ammattilaiset osaisivat puuttua näihin tai kysyä siitä väkivallasta niin kuin jo siellä neuvolassa ja muussa, että miten ammattilaiset osaavat kohdata sitä väkivaltaa, mitä tapahtuu. Joo, siis todella oleinen kiitos. Mä tulen lisäämään Demeterin tähän omaan esitykseeni. Mä tiesin siitä, mutta että jo asiat voivat tippua. Tässä on varmasti paljon muitakin puutealueita, jotka ovat jääneet pois, mutta se on todella upeata toimintaa, mitä Maria Akatemiassa tehdään, ja sitä on hyvä nostaa esiin. Neuvolatoiminnassa kehitetään koko ajan kykyä kohdata väkivalta, eli siellä on väkivaltakysely, jonka käyttäminen lisääntyy. Samoin on niin kuin kouluterveydenhuollossa väkivaltakokemusten kysely. Sehän joku vuosi sitten tuli koulu niin kuin terveyskyselyynkin mukaan, että mikä on lasten ja nuorten kokemus väkivallasta. Erilaisilla järjestöillä on suoraan lapsille ja nuorille sitä mahdollisuutta soittaa ja kertoa siitä. Ja tähän on sisältynyt jopa sellainen pilotti, jossa on sitten niin kuin koitettu
viedä eteenpäin, eli auttaa niitä nuoria, jotka soittavat ja kertovat niin kuin palveluiden piiriin. Mutta niin kuin sanoit, niin mä luulin, että äitiys- ja lastenneuvolan ja kouluterveydenhuollon kyky kysyä näitä kysymyksiä on avain. Siihen koulutukseen, johon viittasin, joka me lasta mallin mukaan pilotoitiin, niin siis sisältyy nimenomaan niin kuin ajatus, miten auttaa ihmisiä sietämään tätä asiaa ja siten niin kuin pystyä kuulemaan lasta tai vanhempaa, joka nostaa esiin tällaista mahdollisuutta. Ja se, et me voidaan lisätä tietoa, se auttaa monia, mutta sitten meillä on ne sisäiset kynnykset, joiden kohdalla on hyvä voida jakaa jonkun kanssa. Tätä toteutettiin niin kuin alueellisesti, että ne eri toimijat eri sektoreilla, jotka sillä alueella työskentelivät, niin saattavat niin kuin keskenään jakaa sitä, että mikä on poliisin rooli, mikä on neuvola terveydenhoitaja, mikä on perheneuvolan psykologin, että miten me siedämme olla ihmisinä siinä tilanteessa, missä nämä kysymykset nousee. Mä luulen, että sama epävarmuus oikeastaan on meillä kohdattavana aina, kun vanhempi vetoaa, että mä en pärjää. Niin, että silloin, kun on se sellainen toinen juttu, että no, et onhan sitä ennenkin pärjätty tyyppinen, niin silloin pitää niin kun tajuta, että on vakava viesti, jos vanhempi ja kun pystyy nousemaan sen kynnyksen yli ja sanoo, että mä pelkään, että mä en pärjää. Muita kommentteja saa tässä, niin näitä puutekatvealueita on hyvä, te tiedätte niitä ja mä saan siitä vihjettä seuraavaan esitykseen. No, mä oon Rimpelä Markku Hämeenlinnasta ja kun Jukka nyt houkutteli, niin mä ajatuksen vaan, tää oli hieno alustus ja jotenkin mä itse koen sillain, että sillä kokemuksella mitä mulla on, niin tää vanhemmuus ja vanhemmuuden tuki on ymmärrystä sitten vanhemmuuden tilasta. Ja vanhemmuuden tilan tunnistaa ne vanhemmat. Ja nythän meillä pitäisi olla aikaa ymmärtää, me ulkopuoliset, jotka toimitaan siinä kohtaa, niin ymmärtää siltä vanhemmalta se vanhemmuuden tila. Ja me ollaan ainakin tuolla Hämeenlinnassa paljon pohdittu sitä, että kun meillä on valmiina olemassa niin kuin sitä aikaa aika paljonkin, kun meillä vanhemmat tulee sinne neuvolapalveluihin ja etenkin alkuvaiheessa äitiysneuvolan aikana on useita tapaamisia. Sen jälkeen se jatkuu tietysti neuvolapalveluina ja sitten tulee nämä laajat terveystarkastukset ynnä muuta. Jotenkin se näyttäytyy sillain, että ei näitä nyt käytetä sillä tavalla, että se olisi sitä keskustelun pohjaa, johonkin viittasit, että meillä olisi mahdollisuus luoda sinä aikana semmoinen perhenäkymä, kun me turvattaisiin, että ne samat ihmiset olisi siellä keskustelemassa kerta toisensa jälkeen sen perheen kanssa. Että siellä neuvolapalveluissa pystyttäisiin turvaamaan se, että se terveydenhoitaja on sama henkilö, joka ottaa vastaan sen perheen. Itselläni on sellainen kokemus, että sain siis olla lasteni kanssa saman henkilön kanssa. Jolloin sille ihmiselle muodostuu se ymmärrys siitä, että mikä tilanne siinä perheessä on. Ja sitä voitaisiin sitä edelleen jatkaa siellä laajoissa terveystarkastuksissa. Se voisi edetä koko sen matkan, jolloin pystyttäisiin ennakoimaan yhä paremmin sitä tulevaa, että missä ne vanhemmat ei pärjää ja missä ne sitten taas pärjää. Ja tähän taas pitäisi sitten olla niin kuin selkeät välineet sinne kotiinkin, yhtälaiset välineet, jolla vanhemmat itse toisivat julkisen asian. Nyt kun mennään sinne laajaan terveystarkastuksiin, niin sinne tulee kyselylomakkeita paperilla tai sähköisesti, jotka poikkeavat toinen toisistaan, ja sinne tulee se tahdottu näkemys. Että kun pitäisi saada aikaiseksi se, että se perhe itse pohtisi sitä tilannetta, ja että se olisi se sama väline, jota kartoitettaisiin sitten matkan varrella aina niin, että sinne tulisi semmoisia niin kuin tarkastuspisteitä, että missä nyt mennään. Ja tämä, että lähdettäisiin tämmöistä luomaan, niin sitten kun mennään taas tähän, niin kuin tähän LAPE-työhön ja maakunta- ja sote-uudistukseen, niin sitten tässä on uhkana olemassa tietysti se, että kun tämä elämänkaarisuus niin kuin heikkenee siinä, kun tulee kaksi järjestäjää, tai se suuri riski on olemassa. Niin tämmöinen ajatus meidän jotenkin pitäisi saada sieltä johtamisen tarvittavan tiedon ja niiden tarvittavien resurssien kautta siihen toimintaan. Että meillä olisi mahdollisuus todella niin kuin luoda niitä perhenäkymiä, jotta me pystyttäisiin sitten ennakoimaan riittävän ajoissa näitä asioita. Tämä oli vaan tämä kiitos, upea
visio ja tärkeä asia. Joo. Korostit sitä, että mikä merkitys on sillä, että sama ihminen jatkuu. Ja tämä on varmasti kaikkien niin kuin jakama tieto, että jos voi niin kuin jatkaa siitä, mitä, mihin on päätynyt, niin silloin tietä, ymmärrys syvenee, niin kuin sä kuvasit hyvin. Miten ymmärrys siitä, mikä tässä perheessä on erityistä. Samalla tavalla kuin jos niin ajattelee päivähoidossa, jos niin kuin voi jatkaa samassa ryhmässä lapsi pidempään, niin niiden toimijoiden ymmärrys siitä, että mitä on juuri tämän lapsen erityiset piirteet lisääntyy. Aivan erinomainen. Niille, jotka huomenna on tulossa vanhemmuuden tuen työpajatyöskentelyyn, niin kannetaan tätä Markun ideaa, mitä tämä voisi merkitä. Tuovi Hakulinen ja minä ollaan siinä puheenjohtajina ja Tuovi ja minä ollaan nyt julkaistu vähän aikaa sitten THL-blogi, joka löytyy THL:n sivuilta, THL-blogit, niin vanhemmuuden tuesta näin niin kuin otsikolla Lapsi muuttaa kaiken. Siitä ajatus on se, että kun lapsi tulee, niin silloin mikään ei jatku samanlaisena ja silloin tarvitaan siihen muutokseen tukea. Ja tämä on juuri hyvä muistutus siitä, että jokainen vanhempi luo sen oman vanhemmuuden ja oman perhekokonaisuuden omalla tavallaan. Ja yhteisöllisen vanhemmuuden perspektiivi, että meidän kuuluisi tarjota heille niitä, jotka ovat siinä mukana rinnalla, ymmärtävät heitä ja syventävät omaa ymmärrystään. Kiitos Markku. Joo, kiitoksia todella inspiroivista puheenvuoroista. Mä oon Minna Sinkkonen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja mietin tässä sellaista asiaa, että kun nyt puhuttiin tästä vanhemmuussuunnitelmasta ihan tässä niin kuin jo avioeron yhteydessä, että ihan tämmöisenä työvälineenä tai ehkä muistilistanakin olisi ehkä hyvä sitten ihan jo vaikka neuvolassa tai muualla pohtia yhdessä sitä erityisesti ensimmäisen lapsen kohdalla, että mitä se vanhemmuus nyt meille tässä meidän elämäntilanteessa tarkoittaa. Että varmaan jokainen perhe tietenkin valmistautuu näihin asioihin, mutta siinä olisi vähän tämmöistä tulokulmaa vähän eri näkökulmista, että miksi se pitää tehdä vasta silloin, kun se avioero on jo tosiasia. Että jotenkin tämän tyyppisiä ajatuksia näitä niin kuin herätti tämä sessio minussa tässä vaiheessa. Että vanhemmuussuunnitelma niin kuin heti siihen niin alkuun. Heti silloin, että ja kun ei ehkä osata huomioida sitten, että mitä kaikkia juuri stressiä ja paineita siitä, ja siihen voitaisiin palata. Että onko tämä nyt toiminut teidän tämä vanhemmuussuunnitelma vai eikö? Että tämä nyt oli ihan tämmöistä haja-ajattelua vielä. Kiitos. Hyvä, siellä perällä oli sitten seuraava vielä. Hei, mä olen Tiina. Kuuluuko tämä? Kuuluuko? Mulle ainakin. Tiina Haapsalu, ja kun viittasit tässä esityksessä myöskin Jukka tähän kiusaamiseen ja siihen, että varhaiskasvatuksessa ei vielä ole tällaista niin kuin pysyvää toimintamallia, niin mä haluan markkinoida Pikiä, eli pienten lasten kiusaamisen ehkäisyhanketta, joka on pyörinyt nyt sekä varhaiskasvatuksen päivähoidossa 2 vuoden ajan. Ja nyt me ollaan hakemassa siihen lisärahoitusta, että siitä tulisi tämmöinen vakiintuva toimintamalli sinne varhaiskasvatukseen. Eli jos joku haluaa siitä jotain lisätietoa, niin tulkaa mun juttu sille tänään. Huomenna en pääse paikalle. Kiitos. Kiitos tästä Piki-jutusta. Se on vähän niin kuin kiva, niin se on kiusaamisen ehkäisy samalla tavalla kuin yhteispeli, niin myös päivähoidossa on tämmöisiä, miten koitetaan rakentaa sitä lasten keskinäistä hyvän tahtoista sosiaalisuutta. Esimerkiksi se on niin kuin Pedasens, jossa mä olen ollut mukana, jota nyt Lapen kautta muun muassa Itä-Suomessa mennään eteenpäin. Et on hyvä muistaa, että se niin kuin hyvän tahtoisen myönteisen sosiaalisuuden rakentaminen on niin kuin itsenäinen asia, ja kiusaamisen ehkäisy on sitten tavallaan se, jossa kun tulee ongelmia, niin sitten vähennetään sitä. Kiitos. Joo, kiitoksia kovin paljon. On Päivi Hietanen tuolta Ensi- ja Turvakotien liitosta ero lapsiperheistyöstä. Ja jotenkin tässä Jukka Mäkelän puheenvuorossa, eli erityisesti ilahdutti tämä ajatus tästä vanhemmuuden yhteisöllisyydestä ja siitä, että vanhemmuuden tuki pitäisi normalisoida. Itse toimin ja työskentelen niin kuin eron jälkeisen vanhemmuuden parissa ja kohtaa niin kuin vanhempia, jotka ovat hiljattain eronneet, ja monet heistä sanoivat, että avun hakemisen kynnys on korkea. He pitkään miettivät, että mihin ottaa yhteyttä ja voiko tästä tilanteesta puhua ja kenen kanssa. Jotenkin toivoisi, että vanhemmuuden tuki nimenomaan normalisoitaisiin sillä lailla, että se olisi tämmöistä helposti saatavilla ja jotenkin luonnollista hakea näissä elämän erilaisissa vaikeuksissa tukea. Kiitoksia. Ja siihenhän Petran
esiin nostamat projektit niin tähtäävät. Joo, kiitos Jukka taas kerran tosi hienosta esityksestä ja kiinnostavasta. Mirja Varis, Vantaan kaupunki ja perheneuvolatoiminnan päällikkö ja pääkaupunkiseudun 6 kunnan PKS Lape perhekeskus vastaava. Ihan tähän aiempaan kommenttiin siitä, että eikö jo aiemmin ennen eroa voitaisiin sitä vanhemmuutta vahvistaa ja niitä asioita ottaa huomioon, niin meillä PKS perhekeskus työskentelyssä Vantaa on pilotoimassa tällaisen myös Hollannista olevan mallin, joka toimii vähän niin kuin avioehtosopimusperiaatteella. Siinä on sellainen idea, että vanhemmat siinä vaiheessa jo, kun lapsi on vasta tulossa, ensimmäinen lapsi, niin tekevät tällaisen vanhemmuussopimuksen, jossa sovitaan konkreettisesti eron varalta lapsen asumisesta, koulunkäynnistä, varhaiskasvatuksesta, harrastuksista, asumista ja niin edelleen. Ja tiedetään, että Hollannissa siihen on saatu myös yrityskumppaneita mukaan, että vanhemmat esimerkiksi voi saada etua jostain lapseen liittyvästä vakuutuksista tai jotain muuta tällaista. Ja me tietysti myös toivotaan, että voitaisiin sitten yritysmaailman kanssa myös saada jotain aikaan. Eli tällainen osana tätä vanhemmuuden tukea ja myöskin erojen ennaltaehkäisyä niin on yhtenä pienenä osana tässä mukana. Kiitos. Saanko minä myöskin pyytää niitä kaikkia, jotka ovat tuoneet esiin tällaisia hyviä piirteitä, niin laittamaan vaikka sähköpostilla vaan muistutuksen siitä, mikä oli teidän juttu, niin koska Tuovi Hakulinen ja minä THL:ssä niin kuin keräämme näitä tietoja siihen niin kuin vanhemmuuden tuen, kun me koitamme olla avuksi eri maakunnille, jotka tätä tekevät, niin se, että me tietäisimme näistä, niin olisi erinomaista. Siis jukka.makela.thl.fi tai tuovi.hakulinen.thl.fi. Kaisu Toivonen, opetustoimenjohtaja Espoo. Mä haluaisin vielä yhden mallin tuolla. Meillä on ollut tämmöisille erityislapsille ja perheille kuntouttavia pienryhmiä. Lapsille, jotka ovat olleet sairaalakoulussa, mutta eivät ole vielä valmiita menemään yleisopetukseen. Ja sen kautta on syntynyt arvokas pedagogiikka, jolla on pyritty tukemaan lapsia, joilla on käyttäytymisen ongelmia, itsesäätelyongelmia, aggressiivisuutta, vuorovaikutusongelmia. Saanko mä kysyä, onko siinä vanhemmat mukana? Joo, tässä myös on ollut siinä mukana, että heitä on tuettu siinä kuntouttavissa pienryhmissä. Mutta me on yritetty, meillä on niin kuin koulutettu opettajia ja oppilashuollon henkilöstöä tämmöiseen arvokas pedagogiikkaan, jolla lapsia voidaan tukea. Me on yritetty siihen rinnalle tehdä tämmöistä arvokas perheasiaa, mutta siinä meillä ei ollut ihan vielä niin kuin riittäviä voimavaroja, mutta noin 1500 opettajaa me on koulutettu käyttämään tätä menetelmää, että sitä kautta pyritään ennaltaehkäisemään näitä ongelmia perheissäkin. Hienoa, kiitos. Hyvä. Sitten annan vielä yhdelle kysymykselle. Sitten Maria Kaisalla on vielä tuossa yksi asia sen jälkeen. Joo, ole hyvä, Petra. Joo, mä kommentoisin. Tässä on kyse on, nielee vaan se mikrofoni. Okei, kuuluuko nyt? Joo. Mun mielestä tosi hyvä, että tässä on noussut nyt esille, ja Jukka otti tosi hienosti tämän vanhemmuuden tuen normalisoiminen tässä niin kuin järjestelmässä, ja sitä keskustelua pitää jatkaa. Se kolmio, minkä mä näytin, ja johon sä viittasit, niin se alaosa siinä, eli tämä vanhemmuuden tuen ABC, oli nimenomaan sitä ajatusta. Syy, että siinä ei ole mitään tiettyä menetelmää, niin siihen löytyy ihan syy. Ja se on se, että universaalipalveluihin suunnattuista menetelmistä ei löytynyt sellaista, jossa olisi ollut tarpeeksi näyttöä. Eli se ajatus siinä, mikä me ollaan, niin kuin, mitä me nyt pyöritellään, on se, että Ruotsissa esimerkiksi niin on otettu näitä vaikuttavia elementtejä sellaisista menetelmistä, jotka on vaikuttavia, ja luotu tällainen, joka on hyvin niin kuin perustavaa laatua oleva, miten kohtaat tilanteita, jossa on ongelmia ja näin, jotka on ihan niin kuin siis ennen on mitään suurempia, vaan ihan ne sitä, että kun lapsi saa jotkut itkuposkuraivarit eteisessä ja tämän tyyppistä. Eli siihen on ihan syy. Ja sitten mäkin kannustaisin siihen, että jos on näitä hyviä menetelmiä, niin tavallaan tuo Jukan tai sitten kasvun tuen tietoisuuteen, koska siinäkin sitten on mahdollisuus läpi ja arvioida niitä, koska meillä on tällä hetkellä varmaan paljon, mistä me ei tiedetä, mutta pitää käydä läpi. Joo, mieluummin siinä kasvun tukeen todellakin. Mä en halua vastata siitä kanavasta, että molempiin.
Mä täällä yritin toppuutella, mutta nyt mulla on pakko antaa varmaan vielä yksi puheenvuoro tuonne keskelle. Ja sitten mä ajattelin, että Marja-Kaisa voisi sen jälkeen, vähän kun Jukka otti puheeksi tämän eduskuntaan lähtöneen aloitteen, niin Marja-Kaisa voisi siitä kertoa meille vähän tarkemmin. Joo. Isoroinen neuvolatyön palvelupäällikkö Porvoosta, ja nyt täytyy neuvolan työn edustajana tässä vähän kertoa siitä, että mitä siellä neuvolassa oikeasti tehdään. Siellä tuetaan joka käynnillä vanhemmuutta. Jokaisessa se vanhemmuuden tukeminen on meidän oikeasti päätehtävä siellä. Myös seulonta ja rokottaminen, vaikka tietää, mutta perhevalmennus, vahvuutta vanhemmuuteen ryhmät, varhaisen vuorovaikutuksen menetelmät. Ja nyt me Porvoossa ollaan kiintymyssuhteeseen tehty oma kiintymyssuhteen mallimme ja sen tukemisen vanhempien ja lasten parissa. Ja hoidon jatkuvuus, palvelun jatkuvuus, että sama terveydenhoitaja on paikalla, on erityisen tärkeää meille kaikille varmaan neuvolatyössä. Ja siinä meillä on hyvä tuntemus sitten vanhempien ja sieltä parisuhteesta, ja asioita on helppo ottaa esille. Et menetelmiä on myös käytössä tällä hetkellä ja ihan menestyksellisesti, mutta toki tarvitaan yhä ehdottamista, että vanhemmat myös siellä universaalisissa palveluissa pystyvät esittämään ne omat huolensa, koska semmoinen onnellisuusmuuri on joskus esteenä siellä. Hyvä. Ja tällä hetkellä meillä Porvoossa mietitään myös sitä syrjäytymisen ehkäisyä ihan siellä äitiysneuvolassa raskaassa jo. Että miten me voimme tukea niitä vanhempia löytämään ne riskitekijät, joita täytyisi auttaa, joita täytyisi tukea erityisesti myös raskauden aikana. Et paljon siellä tehdään. Joo, ja Porvo on hyvä esimerkki siitä, että on syytä oppia toinen toisaltamme tässä LAPE-kehittämisessä, että siitä kaikkea, mitä siellä on tehty, niin voi arvostaen nostaa hattua. Hyvä. Kiitämme, Jukka. Jukka, joo. Ihan tämä on todella lyhyt tietoisku. Jukka mainitsi, että eduskunnalle on mennyt aloite näihin vanhemmuuden teemoihin liittyen, niin se siinä on ajatuksena, että on tavallaan lähdetty vähän niin kuin strategisesti vaikuttamisella ennakoimaan niin kuin LAPEn jälkeistä aikaa. Eli itsenäisyyden juhlavuoden lastenrahastosäätiössä noin 10 lapsi- ja perhejärjestön kanssa on jättänyt vastikään eduskunnan Suomi 100 -työryhmälle, joka siis valmistelee eduskunnan juhlapäätöstä liittyen Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhlaan, niin ITLA on lähettänyt aloitteen kansallisesta vanhemmuuden tuen ohjelmasta, jossa tavoitteena on se, että eduskunta tekisi tämmöisen niin kuin merkittävän investoinnin, sanotaan niin kuin miljoona luokkaa, jolla niin kuin pitkällä, ei nyt tästä hamaan ikuisuuteen, mutta niin kuin pitkäaikaisesti pystyttäisiin tukea niin kuin levittämään ja jatkamaan sitä työtä ja laajentamaan, mitä LAPEssa nyt aloitetaan. Ja tämä ryhmä kokoontui viime viikolla, ja olimme hyvin iloisia, että he olivat varauksettomasti tukeneet tätä kansallisen vanhemmuuden tuen ohjelman teemaa, ja se menee nyt seuraavaksi eduskuntaryhmien esittelyyn ja arvioitavaksi, ja jos saamme sieltä vielä vihreää valoa, niin meillä on aika hyvät mahdollisuudet, että eduskunnan syksyn juhlapäätöksen aihe voisi olla vanhemmuuden tuen kansallinen ohjelma, jolla haemme vähän tämmöistä niin kuin Pohjois-Karjala-projektityyppistä niin kuin pitkäaikavälin väestötasoista vaikuttamista lasten arvoistumisen vähentämiseksi ja myöskin mielenterveysongelmien vähentämiseksi. Kiitoksia.